Onko Ahkelu, kun moi Ahkelu, täytyy meillä uudoskaapit ja lattiat. Oi, ei. Menee. Hyvä. Ulko-ohjaaja Leena. Hieno alku. Ulko-ohja. No niin, nyt on paljon. Älä liikaa puske. Ulko. Mä en ole se mikä varjo. Keskity, ei liikaa. Lähdetty mistä on varjo. Eli aika aurinkokaan paistaa. Se on varjo. Mutta ulkona on viisti. Hyvä. Vähän jopa yliveni niin kuin joissain kohti se eteen ratsastus, että sitten nythän se lähti niin kuin alusta asti liikkumaan niin kivasti, että siellä on ehtinyt vähän hengittää sisään, mutta hyvä takaa neloselta vitoselle. Teit itse niin kuin liukaksen kaarteen. Täällä on hirveästi tilaa sälytteisiin ja sitten vasemmalle niin nopeasti kun pääsee. Siinä oli, tässä oikeasti löytyisi aikaa ihan rauhassa, kun tekisi sen. Siinä oli niin kuin hyvä.